Riina ja Supi Talonmäellä. Iso kokoiselta näyttää. Iso. No niin. Onko näitä kaksikin? Kaksi on. Katohan. Ota kiinni. Hyvä. 2 oli sama puolella. Siellä menee toinen. Toinen jää vielä tuohon, otetaan se kohta. Hyvää Riinaa. 2 oli sama puolella. Niin. Ota Riina, ota Riina. Toinen hilppas karkuun, otettiin. Toinenkin taas löytyi. Ainakin koostaan pitkälle se kerkesi juossa. Hyvä Riina. Hieno tyttö. On hyvä. Täällä. Hieno tyttö. Ota kiinni. Hyvä. Joo. Se olisi 2 pisteen päivä. Hieno tyttö. Yritti mennä piiloon. Aika on äkäinen. Ota kiinni. Ota hyvä. Tähän näytä sille. Ota hyvä. Aikahan me annetaan Vihtovuoren lopettaa tää ajo. Hieno. Hyvä tyttöni. Hyvä. Vuoren jäljiltä. Joo, hyvä tyttöni. Aika mertipussinen mutta. No hyvä. Höyry nousevaa. Hyvä tyttöni. Hienosti tehty. Tosi hyvin tehty. Jätetäänkö myös sinne ojapohjalle, niin saat muut hoitaa. Hyvä, lähdetään kotiin päin.